Nälkähämää ja Musa Corner Disco all time all over the world special. Meillä on Kipiveljekset Nekalasta, tässä Pertti, Antti ja Martti, all right. Oseani ja kenguru meininki vähän. Antti sanoisi tähän alkuun jotain niin tervää tosta systeemistä. Me painotetaan nimenomaan moniäänistä laulua ja heilumista. Mikäs tuo message-osasto niinku on? Mikä sä olit, Martti? No mun on nyt ihan tässä vaiheessa pakko sanoa 2 asiaa. Me mukaan käytetään taustanahoja, se ei pidä paikkaansa. Toinen juttu on se, että meitä väitetään pinnalliseksi yhtyeeksi, se ei pidä paikkaansa, vaan me ollaan todellakin huolissamme muun muassa meristä ja otsonikerroksista. Diskois. Niin, siitä tulikin, kun me laitettiin venelakkaa ton päähän, ton Martin päähän, että nyt pysyy tukka kelillä kuin kelillä, niin puoli vuotta meni se laulo aika korkealta, räväytti menee, niin halkes koko pää, sillä putos aivan jauhona koko tukka lattialle. Asia meininki, Kipit Veljekset heittää vähän tapetta osastottamaan, all right. Koko kalju lähti, niin toi ihan nyt nahkapäänä pyörii. We have to find a time to fix the hair.